Terve teille taas pitkästä aikaa. Nyt on luvassa tämmönen Amerikan herkkujen maisteluvideo. Amerikan herkkujen maisteluvideo on luvassa. Tämmönen Amerikan herkkujen maisteluvideo on luvassa, että terve teille vaan. Amerikan herkkujen maisteluvideo on luvassa tällä kertaa. Tässä näin ja näin. Mä ensin kerrottelen mitä meillä on ja sitten näytetään vähän lähikuvasta. Meillä on kaksi tämmöstä Life Home-merkkistä cake niinku tämmönen niinku leivottu pehmeästä taikinasta, myös leivottu pallo, jonka sisällä on vaniljakreemiä. Sitten päällä on ohutkerrot valkosuklaata ja sitten vielä tommosia maitosuklaaraitoja myös. Kaksi niitä, ja niissä ei siis ole lisäaineita, aina se on jotain sitruunahappoa, antioksidantti, eli ei ole lisäaineita. Ja tässä ei ole mitään. Ja näissä ainoastaan maitohappoja, sitruunahappoja, tässä näissä ei mitään. Sitten nämä toiset on tällaisia, nämä on semmoisia niinku kastaa kuumaa veteen, niin näyttää kyllä helposti menee mun mielestä hyvin. Sitten toinen on, tässä on tällainen suklaatikku, jossa on niinku päällä suklaata, joka sulaa. Sitten sisällä on tämmöistä niinku suklaa ja appelsiini, tämmöistä suklaa-appelsiini, se on täällä sisällä suklaat-appelsiini, jotka kans sulaa ja liukenee tosi hyvin. Niitä on tässä ja näin. Niitä on yksi paketti, jossa on useampi. Joten nyt lähikuvassa teille olkaa hyvät. Lähikuvassa teille olkaa hyvät. Eli tässä on pallo lähikuvassa, niitä on kaksi. Tämä. Ja sitten tässä on niin suklaa-appelsiinitikut. Noin. Aloitetaan vaikka ensin näistä palloista. Otan tästä. En siis syö nyt kun mulla noita on, niin en viitti syödä kaikkia kerralla, ettei ne lopu heti kättelyssä, jos joka päivä tilanne. Heti syö kaikkia kerralla, kun ne on. Aloitetaan tästä. Ja se takasta kyllä se pysyy pehmeänä. Aina mun täytyy keittää tämä. Soija. Laittaa tähän mukiin, niin keittää se. Pahoittelut taustalla kun keittää, mutta keittin. Laittaa ensin näitä ja sitten sen jälkeen mä maistan näitä, kun on keittänyt upeasti. Ensin aloittaa näistä suklaatikuista.
Elikkä täältä näyttää yksi suklaatikku täältä. Nyt tuoksuukin oikealta appelsiinilta. Oikealta appelsiinilta. Vähän kannattaa varmaan laittaa toistettua. Ei kuulu. Noin, nyt teille sitten laajakuva ja parempi ääni kun mä arvostelen. Noin. Nyt olette laajakuvassa ja parempi ääni kun mä arvostelen tätä. Muuten verrattuna suomalaiseen, verrattuna näihin Euroopan kaikenlaisiin stiksjuttuihin, niin maistuu paljon aidommalta appelsiinilta. Ei ole semmonen kemiallinen appelsiinimaku kuin jossain eurooppalaisessa tuotteessa. Paljon aidomman makuinen on tämä. Myös suklaa on paljon aidomman makuinen verrattuna sitten ettei semmonen kemiallinen taustamaku tässä ei ole ollenkaan. No ei olekaan, kun ei siinä ole lisäaineita. No. On hyvä. Ja sulaa muuten sopivasti just tänne. Mä voisin sanoa, että 5/5 on tämä. 5/5 suosittelen. 5/5. Erittäin hyvän makuinen, ei yhtään kemiallinen makuinen. Ja myöskään, paitsi että se ei ole kemiallisen makuinen, niin kuin siinä ei kemiallisia aineita ole, niin myös on paljon turvallisempikin. Ja appelsiinikin maistuu ihan oikealta appelsiinilta, eikä miltään sottua appelsiinilta. No, suosittelen. Hyvä on. Olisiko se keittynyt jo? On keittynyt. Nyt voidaan päästä. On keittynyt. Mut nyt taas hiukan lähikuva hetkeksi. Sillä tuolla sitten. Toi tuosta. Näin päin. Nyt mä laitan sen takia mä laitan, että mä haluan sen kuivumaan, että se ei kuivu. Nyt sitten. Mä laitan sen takia ne tänne pussiin, että ne kuivuu. Ne pysyy pehmeänä. Noin. Ja nyt taas laajakuvassa
Ja tässä nyt sitten testataan tätä. Tässä siis on pehmeä tämmönen taikinapallo, ihan pehmeästä taikinasta tehty. Sitten eikä ole lisäaineita. Ja sitten mitä nyt toinen oli maitohappo ja toinen oli sitruunahappo, eli ei ole lisäaineita. Sitten tässä on tämä sisällä on keskellä myös tämmöistä vaniljakreemiä. Ja sitten päällä on vielä valkosuklaata, ohut kerros ja sitten vielä tommosia maitosuklaa tai tummasuklaaraitoja. Ja nämä on lisäainettomia, ainoastaan sitruunahappo ja maitohappo, eli ei lisäaineita. On just tämmönen tosi pehmeä muutenkin, pakattelet pysyy pehmeänä ja on tehtykin pehmeä ja lisäaineeton ja ainoa kaksi niin maitohappo ja sitruunahappo, niinhän ei ole. Sitten tätä voi kastaa tonne, niin se menee vielä oikein päin. Tää on taas semmonen, että kun kastaa, niin ottaa näin päin. Eiköhän tätä kastaa ollenkaan. Tätä ei auta kastaa paljon, tää menee heti. On hyvä. On mutta todella hyvä. Tässäkin pakko sanoa, että ei ole yhtään semmonen kemiallinen maku ennen kuin niin ja nykyään ei käytä niitä, niin nykyään niin kyllä niinku mie erotan sen, että tässä ei ole yhtään semmonen kemiallinen maku ollenkaan. Eikä ihmekään, kun toinen niistä on maitohappo, toinen niistä on sitruunahappo, niin juvaa. Ja tää suklaa, missä tähän on käytetty, niin siihen on sellaista suklaa, missä ei käytetty kofeiinia, vaan siinä on käytetty kofeiinin sijasta kaakaota kasvattaessa sitä. Tai niin. Niin joo. Mut tällainen oli video tämä ja tää tulee vähän, nyt kun sä katot tätä, niin tietenkin kun sä julkaiset, katsot avataan video, niin silloin tietenkin on jo kulunut se aika. Että silloin tietenkin ehkä muuten vois etukäteen ennen kuin mä julkaisen sen, niin tulla julki. Mutta että tällä ajankohdalla kun mä kuvaan tätä, niin on vähän ennen radiolähetystä, niin pitää radiolähetyksen ja muuten näistäkin annan 5/5, eli täydet pisteet. Annan muuten niille pluspisteitä noista muuten. Ja meidän nyt pitää radiolähetyksen, sitten sen jälkeen julkaisen tän, kun sä katsot videota, niin silloin se aika, milloin sä katsot tätä videota. Mutta kuvaushetkellä on vähän ennen radiolähetystä. Ja lauantai 22.2.2025 kello 20.21 on kuvaushetkellä. Ja mä julkaisen tämän vähän sen jälkeen, kun on editoinut tämän sitten sen jälkeen. Mutta silloin kun sinä katsot tätä, avaat tämän videon, niin on se aika ja päivä, milloin sä aiot katsoa tätä. Nähdään sitten joko ensi vlogivideossa tai kokkijaksossa, mikä se on, tai sitten retkijaksossa. Mut tää oli tämmönen amerikkalaisten lisäaineettomien herkkujen maisteluvideo. Ja kun on lisäaineettomia, niin todella on herkkuja. On semmoisia, että no, kultakimpaleita. Ja vielä pehmeitä. No se yhdistymät, että nämä on pehmeitä ja lisäaineettomia. Että ne on semmoista pehmeitäkin tajunnut tehdä sillä, että niissä ei ole lisäaineita. Niin se pakko antaa niille pisteet täydet. No sen mä tuossa arvatakin, että ne tajuu tämänkin asian, kun on ennenkin kaikki isommat rikollisliikat pysäyttänyt, niin mä epäilyn, että ettekö ne tätäkin täysin, sitten mä niinku tiesin tutkia niitä ja nykyään kun ne käytä lisäaineita, niin totta kai
Se on enemmän vaihtoehtoja semmoiset, mitkä on kaksi samassa tuotteessa kaksi juttua. Ensinnäkin ei ole lisäaineita, mutta joku maitohappo tai sitruunapulkka ei lisäaineita. Ja toisekseen on vielä pehmeitä. Ei jompikumpi, vaan molemmat samasta tuotteesta. Tehty sekä pehmeitä niistä, että pehmeistä tuotteita tehty. Sekä jätetty laittamatta lisäaineita niihin, koska ne tietää nämä jutut. Niin kuin minäkin, niin emme käytä lisäaineita. Siitä piste, varsinkaan nykyään. Meidän pitämään radilähetysteistä voi tehdä joskus näitä muita, jos tilaan niin lisää, mutta tänään katsomaan me pitämme radilähetystä ja sen jälkeen kun radilähetys loppuu, niin editoin tän ja sitten julkaisen sen. Ja tänään on kuvaushetkellä 20. päivä, eipä se ole kuin 22. eli 22. päivä, ottakaa hetki. 22. päivä 2.2025 kello 20.24, mutta sinä kun katsot tätä videota, niin silloin on se aika ja päivä, kun milloin sä aiot katsoa tätä. Moi moi!